Suurin syy, minkä takia leikkuri ei keväällä käynnisty, on se vanha huoltoaseman polttoaine, joka ei toimi enää siellä leikkurissa. Ensimmäinen toimenpide on irrottaa tulpan hattu. Järkevin tapa ja siistein tapa vaihtaa öljyt on käyttää öljyimuria. Terässä on kaksi leikkaavaa pintaa ja terät erotetaan vaan toiselta puolen. Toisella puolella ei ole mitään viistettä. Eli terotus yhdeltä puolelta tästä joko lattaviilalla tai rälläkällä. Niin kuin näkyy, leikkurin pohjassa on viime syksyltä ruohojätettä. Se on kovettunut tämmöiseksi kovaksi kuoreksi. Se saa rapsuteltua pois, mutta kaiken helpointa se lähtee, kun kastellaan kunnolla tämä leikkurin pohja. Ja jos ei kerta kasteluun riitä, niin pariikin kertaan annetaan se nimestä kosteutta. Sen jälkeen se lähtee normaalisti harjalla ja vedellä. Seuraavaksi tarkistetaan ilmansuodatin. Niin kuin näkyy, suodatin on huonossa kunnossa. Sytytystulppa on syytä tarkistaa joka kausi, joka kesä. Tarkistaa, missä kunnossa tulppa on. Jos se on karstuttunut, se puhdistetaan. Ja tulpan kärkiväli säädetään rakotulkilla 0,75. Kun uusi tulppa laitetaan paikalleen, se kiristetään ensin sormikireyteen ja sen jälkeen sitä kiristetään 1/8 kierros. Jäteöljy laitetaan tänne pulloon. Öljyhän on ongelma jätettä, joten se täytyy hävittää asianmukaisesti kierrätyspisteen kautta. Uusi öljy. Laitetaan moottoriin. Ei kaadeta ihan kaikkea, vajaa puolisen litraa, jonka jälkeen tarkistetaan öljymäärä.